Tänään vauhtia, historiaa, tunteikasta Alenia. Viime viikolla maantiematkailu taittui upealla Ford Mustang Bulletilla, erikoispainoksella, joka suunniteltiin Steve McQueenin tähdittämän Bullet-elokuvan 50-vuotisjuhlan kunniaksi. Ja kun päästiin radalle, niin Markun erikoisautojen päivä sai jatkoa. Tämä on Ford malli 34 Cabrio. Tämä on mun isän käytössä ollut 55-63 vuonna. Vuoden 34 Ford Cabriolet oli kilpailut 1940- ja 50-luvulla muun muassa eläintarhan ajoissa, joten oli kunnia tuoda vanha kisakilpuri Kymiringin radalle kuin muistelemaan vuosikymmenien takaisia urotekojaan. Älä nyt ala siihen. Mutta uudet haasteet odottavat ja harppaamme Fordin kehityksessä yli 80 vuotta eteenpäin. Pääosan Kymiringin radalla ottaa nyt Ford Mustang Bullet. Siirrytään taas oikealle vuosikymmenelle ja pannaan lamput päähän. Emmehän nyt tohtineet jättää bullittestiämme pelkän maantien varaan. Onhan meillä sentään alla 5-litrainen, 460 hevosvoimainen V8. Moottori on sama kuin GT-malleissa, mutta tälle painokselle tarjotaan lisähappea konepelin ilmanottoaukon kautta. Erikoismallin tunnistaa myös 19-tuumaisista erikoisvanteista ja Brembon punasatulaisista jarruista. Erikoisväritys ja alkuperäistä jäljittelevä muotoilu tekee tästä uniikin. Ja tuo nimi, Mustang Bullet. Hei, Mustang ja V8. Se on aika makea, joo. Soundit on kyllä hienot. Tää on niinku vanha aika. Suurimman elämyksen tässä tarjoaa tietysti raaka ja murahteleva V8. Silmät kiinni ja olet kuin Bullet-elokuvan takaa jo kohtauksessa. Mennään driftaamaan ruveta nyt. Just pysy käsissä. Jos ei ole 10 vuoden aikana kädet käynyt noin tiuhaa. Mennään kakkosvaihteella painat menemään nyt. Nyt mennään second gear. Tässä on mutta on tos tyyli kyllä. On. Hei. Se on 6-pykäläinen. Vaihteet on aika pitkät välitykset on. Mutta tää on Amerikka. Rata-asetus tarjoaa nyt ne kipakammat löydyt tälle testille. Mikään rakettihan tämä ei ole, eikä vääntökään tunnu ihan järjettömältä, mutta nythän retroillaan. Kato. Mennään vähän rajoittajapintaan. Joo. Tulee välikaasu automaattisesti. Hieno puolinen. Tää on hieno, tää pieni pauke tulee, että on niinku niin raju kuin noissa superautoissa. Ja tässä on semmoinen niinku gentleman. Täytyy tietenkin muistaa Kymiringin radan muoto ja haasteellisuus. Rata on äärimmäisen tekninen, ja kun siihen leivotaan mukaan reilut 1800 kiloa ja 1,9 metriä leveyttä täydellä voimalla, niin testistä tulee työläs. Hiljaisuus. Joo, ratti vaan sinne radan suuntaan, niin kyllä se siitä. Kyllä sieltä löytyy. Joo. Vapaasti hengittävä V8 on sitten janoista sorttia, mutta onneksi tuottaja maksaa. Markulla kun ei ole aikomustakaan nostaa kaasujalkaa. Se oli oikein nimismiehen herkkua se. Se oli sitä. Steve McQueenin lempinimi oli King of Cool, eli vapaasti suomennettuna kylmän viileä kuningas. Ihmeen viileä on Alenikin. Saisikohan hän näillä näytöillä jo tähden Hollywoodin katukivetykseen idolinsa tapaan? Vielä kun olisi semmoinen hyvä 50-100 heppaa tehokasta hyvällä väännöllä, niin tämä on aivan mieletön drifting-laite. Mites tämä tämmöinen jousitus, iskuvaimennus? No, meillä on nyt kaikki racing-asennukset päällä ja tractionit offissa. Et kyllä tämä niinku he ihan racing-pelistä käy, joka haluaa lähteä harrastamaan. Eiköhän tässä ollut jo kaikki tällä kertaa. Ja jos vielä jotain unohtui, niin kerrataan vielä. Yllättävän hyvin niin kuin näet, että tämä menee. Tämähän on tehty tämmöisiä niin kuin sanotaan cruisingin, vaan tämä radallekin, mutta kuitenkin tämä on hieno tämmöisessä matka-ajossa. Tämä on niin kuin hurjan näköinen laite ja sitten tässä on tämä oma soundimaailma ja
Sitten nämä moottorivaihtoehtoja, näitä löytyy vaikka mitä näihin. Ja sitten kun keräilijät on tehnyt näitä kaiken näköistä muuta katuversioon, niin nämä on kyllä he. Nämä on hienoja laitteita. Eli mies on tyytyväinen. Kyllä. Erikoispainokseen. Steve McQueen Bulletin on huima laite mun mielestä. Bulletin. Mikä mä sanoin? Bulletin. Aha, me menemme katsomaan Bulletin VHS:ltä ja sitten ääniraita tulee C-kasetilta. Kyllä. Missä rata on?